Halo, kuka poraa ja missä? Hei ja tervetuloa! Sanon jo tässä vaiheessa, että rumaa kielenkäyttö on luvassa ja mä en aio piipata niitä poissa, koska kyseessä on Mad Lipsien tekoa, eli piladuppausta. Jos se ei mitään haju, mikä tää sovellus on ja miten se toimii ja mitä me tässä nyt oikein tehdään, niin käy kurkkaa toi mun ensimmäinen versioni tästä ehkä ja tuu sit takas tänne, okei? Okay? Mun profiili näyttää tällä hetkellä tältä ja me aletaan nyt lisäämään sinne vihdoinkin uutta sisältöä. Mä välillä unohdan rehellisesti tää sovelluksen olemassaolo. Hei, Pikachu, se me tehdään. 12 seconds later. Soitottaa nyt äänen lämmittelyä. Insert the clip here. Pikachu. No niin, mahtavaa, upeaa. Siitähän tuli varsin... Iso äiti antaa Miguelille pienen höylöylyty. Mitä? Elämän ohjeen. Mitäs me tähän kehitellään? Mulle rakas minua silloin, kun minä olin iso perseinen nuorina. Meillä oli sellainen kuin Luis Fonsi, joka teki meille kappaleen. 5 minutes later. Niin, miljoonannen huonon yrityksen jälkeen tältä tämä näyttää. Rakas Miguel, silloin kun minä olin iso perseinen nuori tyttö, meillä oli henkilö nimeltä Luis Fonsi. Ja hän teki meille kappaleen Despacito nuoren Justin Bieberin kanssa. Sitä virhettä sinä et tule tekemään muusikkona. Tähän me tehdään. No niin. Silloin ennen vanhaa, kun nuoria vielä kuritettiin. Kesä on tullut. Niin on itikatki. Tadaa! Kesä on saapunut. Niin on itikatki. Tää seuraava klippi, niin mä oon tehnyt tän aiemmin, mä kerron mun ajatuksen kuluun tässä, että mitä ihmiset ei vois kuvitella kuulevansa Disney-prinsessojen suusta, joten mä loin tällaisen. Väitätkö olevasi luomu? Joo. Hiusten pidennykset? Ei. Rakennekynnet? Ei. Eläimillä testattuja meikkejä? Ei. Karkkilakko? Ei. Botox? Ei. Perseimplantit? No, niitä joskus tuli kokeiltu. Olenko ylpeä tästä, niin... No vähän. No niin, perseiläis lisää. Mä haluan löytää jonkun pipsa-possujutun täältä, koska pipsa, no niin, tää on täydellinen. Tästä itse kohtauksesta on tullut meemi. Ja pelkästään selailemalla tätä. Mä tiedän tasan tarkkaan. Tää on hyvin itsestäänselvä, tää ei ole niin hyvä juttu, mutta tehdään tää. Kuulin, että teillä on herkkusieniä pizzassanne. Oo, tahtoisitteko vaihtaa sen? Hyi. Tadaa! Pizzeriasta päivää! Hei, huomasin, että pizzassanne on herkkusieniä. Oo, haluaisitteko vaihtaa sen? Kyllä, tahtoisin vaikkapa ananasta. Mä en suosittele ihan oikeasti tätä sovellusta jollekin 10-vuotiaille, koska sisältö voi olla välillä sellaista, että se ei sovi nuorille ja niissä on ikäraja, joten Mad Lipsissä ei ole lapsille sopivaa sisältöä. Mä sanoisin, että tässä vaiheessa puhalletaan jo poikki. Voitte käydä mieluummin tuolla Mad Lipsin puolella sitten katsomassa noita lisää. Mä yritän muistaa tehdä sinne. Ja tehkää teidän omiannekin, nimittäin mä aion tulla reagoimaan toisen kerran teidänkin tekemillä läpsilipseihin. Kiitoksia kun katsoitte, toivottavasti viihditte ja me nähdään ihan pian jälleen kerran uusien videoiden parissa. Kyllä. Hei, moikka moi!